hyvät katsojat. Monet muistanevat menneiltä vuosilta Myrskyluodan Maija-TV-sarjan vuodelta 1976. Yleisradion tuottaman sarjan ohjasi Åke Lindman ja tunnusmusiikin sävelsi Lasse Mortensson. Ja tämä musiikkikappale jäi elämään sarjan ulkopuolellakin. TV-sarja on ruotsinkielinen ja sitä esitettiin myös Ruotsissa, Norjassa ja Tanskassa. Sarja on Suomessa esitetty televisiossa viimeksi vuosina 2007 ja 2015. Nyt Solar Films on tuottanut suurelokuvan, joka on myös pituudeltaan harvinaisen pitkä, jos puhutaan suomalaisista elokuvista. Tässä ohjelmassa kerron, millainen elokuva on kyseessä ja saamme kuulla elokuvan tekijöiden haastatteluita. Ole hyvä, Myrskyluodon Maija! Jag har sett ut ett ställe åt oss. Det är ett stormskär. Där får man vara som man vill. Men om man inga vill då? Myrskyluodon Maija on koskettava tarina vahvasta naisesta ja hänen kohtaamistaan haasteesta myrskyisellä saarella. Elokuva perustuu Anni Blomqvistin samannimiseen romaaniin ja sijoittuu 1800-luvun Suomen rannikkoseudulle. Nuori 17-vuotias Maija avioituu vasten tahtoaan kalastajamies Jannen kanssa. Hänen elämänsä Myrskyluodolla on täynnä haasteita ja vastoinkäymisiä. Kalastajan vaimona hän joutuu selviytymään miehensä pitkistä poissaoloista merellä ja huolehtimaan perheestään yksin. Maijasta on kuitenkin kasvanut lujatahtoinen ja itsenäinen nainen, joka ei pelkää tarttua toimeen karussa saaristossa. Maijalla ja Jannella on vahva yhteys sekä ajan myötä syventynyt rakkaus. Janne tukee vaimonsa pyrkimyksiä ja ymmärtää, että perheen vahvuus syntyy yhteisistä ponnisteluista. Onneksi olkoon, Myrskyluodon Maija on nyt valmis. Joo, kiitos, kiitos. Kuinka iso projekti se oli? Oliko se urasi vaikein tai isoin elokuva? Oh, joo, joo, ehdottomasti. Sehän nyt on selvä. Oli ihan valtava. No, miten se päätyi sun ohjattavaksi? Se lähtöajatus tuli Jukka Helteeltä, joka sanoi, että hänen mielestään Myrskyluodon Maijasta pitäisi tehdä elokuva. Siitähän ei ole tehty elokuva. Ja mä en ollenkaan innostunut, mä en ymmärtänyt miksi, mutta sitten jotain tapahtui ja mä näin unen ja sitten mä menin hakemaan sen kirjan ja sitten mä luin sen ja sitten mä tajusin, että tässä on mitä paras kehys jollekin sellaiselle, mistä mun ehkä pitäisi tehdä elokuva. Että ehkä mä oon nyt niin vanha, että mä uskallan tehdä tästä aiheesta elokuvan, joka on niin kuin yksinkertaisuudessaan rakkaus ja sen ilmenemismuodot ja ihmisen kasvu. Että, ja jumaluus tai hengellisyys ja sellaiset asiat, niin se tuntui juuri oikealta. Sitten mä vaan sanoin Jukalle, että jos mä saan, että mä muutin mieleni, jos mä saan tehdä tämän, jos mä saan tehdä oman versioni tästä ja sä luotat muhun, niin sit mä teen tän ja sit mä lähden tähän niinku urakkaan. Ja sit Jukka sanoi, että kyllä, ole hyvä vaan. Ja sitten siitä se sitten lähti, mutta siinä kesti kyllä 4 vuotta tai jotain sellaista ihan tosi kauan. Oli tosi haastavaa. This movie is about love. It's about being who you are and to like continue to sort of live even though life can be tough sometimes. Have you been in Finland? Not much before this. I have been to like Åland before, but that was when I was a kid, and I've been to Finland to visit the Moomin land. I don't know where it is, but it was also when I was a child. So okay. This was the first time in my adult life.
prepared myself in different ways. I studied the language, of course, as much as I could in 1 year before, 1 year ahead before we shoot the movie in. I prepared, I was training sailing by my own. I have never done that before. So there's a lot of these practical things that I have to do before. But the role as Janne, I was, you know, familiar with this guy from the first scene I read, because he has something, he's a dreamer. So there was something that touched me from the first page. So I kind of, you know, I knew him. So I just started, and when you start it, then the days goes by and the night goes by, you start to think about this character, and he was growing inside of me without knowing, you know? Pretty much like that. Myrskyluodon Maija on uusi suomalaiskansainvälinen elokuva, mikä on tehty, niin kerro omasta roolistasi, mitä näyttelit siinä? Mä näyttelen Maijan äitiä, ja, ja se on niin kuin käsikirjoituksen luettua, niin ajattelin, että no, mulla on siinä ehkä 3 päivää, Ja olin tietysti kauhean otettu tästä tarjouksesta ja vastasin kyllä heti, mutta koska tämä tarina kiinnostaa minua. Mutta sitten mä olinkin siinä sitten aika paljon mukana, mutta hänhän ei hirveästi puhu. Jos saisit lyhyesti mainostaa elokuvaa, niin kerro, miksi se kannattaa nähdä? Tämä on suuri elokuva. Se on iso elokuva ja se kertoo rakkaudesta ihanalla tavalla. Siinä on valtavasti visuaalista ihanuutta niissä kuvissa. Siellä on luonto on erittäin vahvasti läsnä. Ja sitten se on myöskin tarina naisen itsenäistymisestä ja kehittymisestä. Et se on niin kuin valtavan hieno tämmöinen kasvutarina myöskin. Kiitos paljon näistä sanoista. Te olette kuvannut siellä oikeasti siellä luodoilla ja sinne, niin oliko se kaiken sinne roudaaminen vai kuvasitteko te oikeasti siellä oikeilla paikoilla meren äärellä? Me oltiin Ahvenanmaalla, joo. Se ei ollut siis saari. Se oli itse asiassa osa manteretta, mutta semmoinen, miksi tätä sanotaan, tämmöinen niin kuin niemen kärki niin siellä niin, että se kuvassa näyttää riittävästi juuri siltä, miltä pitääkin, mutta sinne on niin kuin accessi myös huonolla säällä. Eli kinttupolku. Aivan. Suomeksi sanottuna. Mutta kyllä se oli mun mielestä ehdottomasti väärtti lähteä sinne, mutta siis tuotannollisestihan se on aivan niin kuin itsemurha lähteä kuvaamaan Ahvenanmaalle, jonne meneminen on jo niin kuin, että jos näyttelijä tulee tekee yhden kohtauksen, niin sillä menee niin kuin 2 päivää aikaa siihen, koska ei mene lentoja. Kaikki on niinku, se on taipaleen takana, mutta sitten kun siellä ollaan ja se paikka ja se luonto niinku pääsee eksisteeraamaan siinä ja on osa sitä elokuvaa silleen niinku orgaanisesti ja se menee niinku tonne ihmisen ytimeen, niin se on niinku ei pelkästään visuaalisesti vaan myöskin niinku tekijän näkemyksen kirkastamisen kannalta oli tosi hyvä, että kuvattiin siellä. Mun mielestä se on ainut oikea ratkaisu, jos mä tekisin elokuvan, niin nimenomaan tuollaisilla paikoilla, koska se studio, okei, mä ymmärrän sisäkohtauksia, te teittekin studiossa näin, joo, niin se on niin kuin osa sisäkohtauksista. Osa sisäkohtauksista. Niin rakensitteko te myös sen talon sinne luodolle? Sen ulko, siis niin. Joo. Mutta talon sisällä, siis Townshares, eli Myrskyluodon, sen Maijan ja Jannen talon sisäkohtaukset on kuvattu sisällä oikeasti studiossa, mutta saunakohtauksia taas ei. Ne oli siellä oikeastikin ja navetta ja venevaja. Et kyllä sinne rakennettiin, siellä on ollut kuin kallio ja muutama puu. Kaikki sinne rakennettiin, että lavastaja Otso Linnalaakson työ on ehkä niin kuin tolleen suomalaisessa elokuvassa niin melkoisen merkittävä sen koko visuaalisen maailman luominen, että show and tell oli tässä niin kuin
ihan mieletön, kun se paja, missä ne keräsi sitä esineistöä ja kun kaikki pitää hakea jostakin niin kuin oikeasti vanhoja asioita tai sitten tehdä lookalikeja. Ja haluttiin myös niin kuin toimivia asioita. Et ei niin, että tässä on jostain vintiltä löytynyt rukki, jota ei voi käyttää, vaan että ne kaikki on oikeasti toimivia. Sulla on varmaan ollut tämä tarina aikaisemmin tuttu. Joo, kyllä tämä on tuttu monestakin syystä. Osittain siitä, että tämä romaanisarja on mulle tuttu. Mä oon seurannut sen uutta tulemista viimeisen vuosien aikana teatterin lavoilla. Ja sitten koko tämä ahvenanmaalainen kirjallisuus avautui mulle ihan toisella tavalla, kun mä näyttelin viime vuonna Sallis Almisen Katriinaa Tampereen Työväenteatterissa koko vuoden, joka oli tätä samaa maailmaa. Ja tämä Myrskyluodon Maijahan toimi siinä myös niin kuin refemateriaalina ja ne tukivat toisiaan kyllä kovasti. Tämä on selvästi semmoinen, nyt tämän aika on kertoa näitä tarinoita uudestaan. Niin, mulla oli oikeastaan niin kuin useampi rooli tässä tuotannossa, mutta sä varmaan tarkoitat sitä mitä mä näyttelen, sitä roolia. Joo, mutta kerro niistä muistakin sitten. No, tämä on mielenkiintoinen prosessi, koska mä tulin mukaan aika aikaisessa vaiheessa tätä tuotantoa. Tiina pyysi mut mukaan jo siinä vaiheessa, kun hän oli kirjoittanut ensimmäisiä versioita käsikirjoituksesta ja pyysi mua lukemaan sitä. Ja mä innostuin valtavasti. Se oli rakkautta ensisilmäyksellä, kun mä luin sen käsikirjoituksen ja pyysin mut mukaan näyttelemään. Ja sitten samalla todettiin, että musta voi olla muutakin hyötyä, kun kuitenkin elokuva tehdään ruotsiksi ja kuvataan saaristossa. Ja molemmat elementit oli mulle silleen tuttuja ja näin, niin mä pääsin tavallaan osaksi sitä tuotantoa aikaisessa vaiheessa, ja mikä oli tosi kivaa. Ja mieluisaa. Eli siitäkin syystä niin tämä on jotenkin niin kuin erityisen tärkeä tämä koko tuotanto, koska olen ollut mukana, elänyt sitä jo pitkään. Sitten mitä tulee siihen itse rooliin, niin se on tietysti mielenkiintoinen rooli. Totta kai tässähän on niin kuin keskiössä, hän on selkeästi Maija ja Janne, se on heidän tarinansa ja sen kuuluu ollakin. Ja on niin kuin on mahtavaa olla siinä tavallaan tukemassa sitä heidän tarinaa, niin mä koen, että oikeastaan kaikki muut on siellä niin kuin värittämässä sitä ja tukemassa ja luomassa niitä vastakohtia, koska tämä isä kuitenkin edustaa semmoista enemmän perinteisiä arvoja ja näin, kun Maijastahan kuoriutuu sitten tämmöinen itsenäinen ja modernikin nainen monessa mielessä, niin silloin tarvitaan sitä niin kuin sitä perinteistä kotia, mistä hän sitten lähtee ja ponnistaa ja sitä perhettä ja vanhempia on tietysti tärkeää ja kiva esittää siinä. Guten Tag. Werfen Sie unbedingt auch einen Blick auf unsere Waren. Vielleicht eine Silberschatulle mit tollem floralen Muster oder vielleicht auch eine Perlenkette. Hur mycket? Gar nicht viel. Nur 3 Rubel. Yeah, like the weather was both a curse and a blessing, because it's like this was the way they lived, like out in the archipelago, and the sea is all around, and the wind is dangerous, and the waves are dangerous. Mm. No lights,
and stuff. But during our shootings, it was really a blessing and a curse, because it gives you a lot as an actor to be in those kind of circumstances, like what the weather was like. But also, of course, it was cold and it was windy and stuff. Mm. But it was more of a blessing than a curse. I always think it's the most important thing is to everything that you do in a character has to come from me, you know. Mm. Inside everything. I cannot take something from outside. I can't do it. It has to be me in the role. Yeah. So that maybe that's why you like it. It's very nice. I met Linus the first time when we auditioned, or he auditioned. I had already got the part as Maya, and he was auditioning for Janne. And since that moment, we have really been doing this together. He has been such a support for me during this whole production time. And we are like really close to each other, very close friends now. Mm. So it feels like we have really done this together, and I am very happy that it's Linus that I have been doing this with, because he's a phenomenal actor and human being. We met each other on this project, actually. I mm-hmm. didn't know Amanda before. But we became very close from the beginning also. I had my stuff to, you know, struggle privately, and she had her stuff too. So we were in a different country in Finland. We didn't know anyone. Okay. So we, from the very beginning, we were like taking care of each other. So we have a really strong relationship, professional and private. And we took that strong relationship to the set also, and said, this is, sometimes we said to each other when we did Janne and Maya, some pieces we said, now it's Linus and Amanda doing this, okay, but I'm going to call you Maya, but it's Amanda and I'm Linus. Aivan, ne esineet oli semmosia, mitkä näytti todellisilta, ja että niitä oikeasti käytetään, niin se on iso asia. Oh. Niin kuin, koska kaikki pikkuasiat, jos sieltä löytyisi vähän vääriä esineitä, niin se rikkoo sen. Joo, tästä on niinku, miten nyt kehtaisin sanoa, tämä on todella huolella tehty elokuva. Niinku, ihan ekasta sekunnista viimeiseen sekuntiin elokuvan koko niinku sen workflow koko kaaressa, niin kaikki on tosi huolella tehtyä. Tämä elokuva on kertomus suuresta sitoutumisesta ja valtavasta henkilökohtaisesta kasvusta. Ja tällaiset tarinathan on tällä hetkellä niin kuin meille kaikille varmaan tärkeitä, mutta varsinkin suomalaisena me ollaan niin kuin suurvaltojen puristuksissa taas kerran tässä, ja meidän kansallinen ominaisuutemme on niin kuin entistä tärkeämpi, että me ollaan niin kuin suomalaisia ja pidetään yllä semmoista suomalaisen kulttuurin sitä vahvuutta ja kauneutta ja omaperäisyyttä, niin tämä elokuva kertoo mun mielestä myös siitä. Ahvenanmaa on voimakkaasti tässä läsnä, ja se on Suomea. Se on aika kaukainen verrattuna pääkaupungin elämään, mutta se elämä, mistä meidän itsenäisyys kumpuaa ja mihin meidän hieno suomalainen luonne perustuu, niin tämä elokuva antaa siihen monta hienoa vastausta sinnikkyydestä. No varmaan tiedät tämän TV-sarjan, mikä on tehty. Tiedän. Voiko niitä verrata keskenään? Tietysti pohjimmiltaan tarina on sama, mutta että... Kyllä, tämä, no, mun on paha sanoa, koska mä en ole kyllä katsonut sitä pitkään aikaan. Mm. Et silloin aikoinaan mä olin kovin pieni silloin, kun se tuli telkkarista, ja mulla on jotain hämäriä kuvia, ja sitten myöhemmin on joskus tullut katsottu ehkä joku jakso jostain areenasta tai arkistosta, mutta en pysty kyllä yhtään vertailemaan muutoin kuin että totta kai 50 vuotta on kulunut ja koko siis elokuvakerronta, kaikki on muuttunut, koko tekniset edellytykset, kun tänä päivänä kuvataan elokuvaa. Ja sitten mun mielestä Tiina on tehnyt ihan omanlaisensa
tarinan tästä niin kuin täysin kunnioittaen sitä alkuperäistä kirjaa tai kirjasarjaa, mutta kuitenkin ihan omanlaisensa, että uskoisin, että se on hyvin erilainen. Silti tunnistettavia elementtejä, totta kai. Kyllä, ja se mikä ei ole muuttunut, niin on se mikä koskettaa tosi monta ihmistä, on musiikki. Se tunnusmusiikki, niin sen kun kuulee, niin ensimmäisenä se on se Myrskyluodon Maija. Joo, ja se on tietysti niin kuin, sekin saa oman paikkansa tässä, mutta tässä on sävelletty valtavasti loistavaa uutta musiikkia tähän elokuvaan. Että se vanha hieno musiikki, niin se saa arvoisensa paikan, mutta pääosassa on kuitenkin ihan uutta musiikkia tässä. Joo, tässä on paljon uutta ja se mikä tässä on hyvää, vaikka tämä on pitkä elokuva, niin sen silti jaksaa katsoa loppuun asti. Hyvä, jos kokemus on tämä. Joo. Sen pitää vaan muistaa käydä vessassa ennen kuin. Niin, siinä pitää kyllä tämä tankkaus olla kunnossa, ettei pyöry siellä. The story tells me I can find love pretty hard, because you need to be vulnerable, which can be quite scary, and you need to appreciate a person, both the good and the bad. And I really think this movie shows that it's like awarding to be yourself and to open up yourself for another person, and that also with that risk what should I say? It's like if, for example, in the movie, Janne sees Maija in the way she is, and he sort of encourage her to be the person she is. And I think that's love, to take all the other person's sides and love them, and or at least respect them. So I think it's a beautiful love story. I think I'm like quite jealous with Maija and Jan that they are such like. There's a strong passion and they dare to encourage each other to be who they are and to dream big and to keep faith in each other. It's really beautiful. That is true. Yeah. Oh my God, there's so many things I like shooting though. There's one thing I don't like, and that's waiting. I know you heard this before. Every actor is talking about the waiting. Yeah, many shooting. Hours. Yeah, and waiting. I hate the waiting. I can't wait. Me, private also, I can't wait for the train. You know, is it 5 minutes? I'd rather kill myself. So waiting is not my thing. But what I like on this movie, every scene was like we did it on the spot. We did it on the place where it says in the script. This is on the ocean. We were in the ocean. Okay. This is running on the cliffs. We ran on the cliffs, you know, we did everything. And I like, it was no, there's no fake. I like that very much with this particular. And no studio shooting? Yes, we had a studio, okay. But in the studio, all the inside shooting from inside the house, that's a studio. But usually when you do studio, they put up walls, you know, and there's no roof and you can see it's a studio. Yeah. They built the whole house inside the studio. Okay. With roof, with everything, even though you can't see the roof. I mean, from inside. They build the whole house. So everything was, when you entered the studio, there was a house. And you entered the house. So it was like, I think that's also, it's real, you know? Yeah. I think so it's easy acting. Everything is like real. Yeah, it makes things easier, of course. If it's like, and you know, sometimes when it's cold, you see the picture, it's cold. It was cold. It's all these real things matters. Varför skulle någon göra byxor av en skjorta? Ja, vad fint. Så grönt. Och där kan man se på skuggbilder på väggen utan att någon tycker man är en pallervant.
Ja. Du ska inga vara rädd, Maja. För vad då? För något. Du ska inga vara rädd för något. No, sulla oli aika vapaat kädet, niin onko semmoisia asioita, mitä sä lisäsit tai poistit elokuvasta? Kun sanoit, että saat tehdä omanlaatuisen elokuvan tai oman näköisen elokuvan. Poistin siis, tarkoitat? Niin sitä, niin kuin, no, monet vertaa varmaan niin kuin sitä romaania ja TV-sarjaa. Ja... En mä olisi TV-sarjaa nähnyt. Okei. Okay. Mutta se oli sun oman, semmoisen halusit tehdä. Joo, ei se TV-sarjahan on yksi tulkinta siitä romaanisarjasta, ja mä tein nyt toisen tulkinnan siitä. Niin, aivan. Romaanisarjasta. Joo, siis ihan valtavastihan siellä on otettu käsikirjoituksessa vapauksia. Asioita, mitä on kirjasarjassa, ei ole tuossa elokuvassa, ja sitten elokuvassa on asioita, mitä ei ole kirjasarjassa. Kuten vaikka sota, joka tulee luodolle. Niin. Niin, että sitä ei ole siellä kirjoissa, vaan koin sen tarpeelliseksi siihen niin kuin tämän elokuvan kaareen ja sen päähenkilön kasvua kuvaamaan ja tukemaan. Aivan. No, sä oot todennäköisesti kaksikielinen, koska se oli elokuva ruotsiksi ja sä puhut siinä ruotsia. Niin kyllä. Miten poikkeasko se, jos olisi heitetään ajatuksella, jos puhuttukin suomea, niin olisiko siitä mennyt jotain olennaista? Se on vaikea sanoa. Mutta koska mä oon itse niin kaksikielinen, kun mä oon saanut ruotsin äidiltä ja suomen isältä, niin mä oon niin kuin ihan alusta asti kaksikielinen, niin mulle on ihan sama, millä kielellä niin kuin asioita tehdään. Mä en oikein osaa sanoa, mutta sen mä sanon, että Ahvenanmaan niin kuin murteella tämä piti tehdä, koska me olimme Ahvenanmaalla. Että se on musta niinku ihan olennainen osa sitä kulttuuriperintöä, mutta varmasti olisi suomenkielinenkin elokuva tehnyt tälle oikeutta. Eihän se puhuttu kieli kuitenkaan loppujen lopuksi. Kyllähän me nähdään niinku suuria teoksia tehtynä englanniksi tai saksaksi tai ranskaksi, jotka ovat tapahtuneet jossain aivan muualla, niin nehän on taiteellisia ratkaisuja sitten, että miten hyvin kerrotaan tarina. Mitä tämä tarina niin kuin sulle kertoo? Jääkö sulle mikä päällimmäisenä ajatus, jos kiteyttää sen? Se on rakkaustarina. Se on rakkaustarina. Rakkaustarinoita, rakkauselokuvia on valtavasti tietysti maailmassa. Ja mutta mä oon itse aika kranttu. Ja Nilsson, mitä tulee rakkauselokuviin. Musta tuntuu, että aika usein on rakkauselokuvia, jossa jotenkin se rakkaus kuitenkin puuttuu tai jää uupumaan tai jotenkin ei ihan pääse sinne niin kuin pintaa syvemmälle siitä, että miksi nuo ihmiset haluaa toisiaan ja miksi nämä haluaa olla noin vahvasti yhdessä. Mutta tässä se on mun mielestä huikea se kaari, pääroolien ja Maijan ja Jannen kaari ja miten se rakkaus kehittyy ja miten se ei suinkaan niin kuin itsestään selvänä alusta lähtien, mutta miten se syvenee ja se on mun mielestä se tärkein ydin, kyllä semmoinen niin kuin rakkauden selviytyminen kaikesta huolimatta, ja tässä on paljon koettelemuksia toki. Do you know this story, Myrskylöödön Maja? No. No, it's a new story. Yeah. What do you think that story? I love the story. I mean, the story is... I love the story. The story is human. It's love. It's survival. I really love it. From the beginning, I haven't heard of it. I read this scene from the audition when I met Tina, the director, first time. And I love the scene also. It was so playable. You know, the words in the scene was saying to me as an actor, play me, do me. And then it's on the top. Stormcrush Maja, Myrskylöödön Maja. I was like, I never heard of that before. Who is this Maja? And now I know Maja. Now you know.
I know Maya and I love her. Tämä kuulostaa ällöttävältä, tämä on joku marketin mainos. Jokaiselle jotakin, mutta kyllä tässä on. Että tämä on vähän niin kuin elämä. Tämä kertoo kaikki asiat, mitä elämässä on, on tässä elokuvassa. Ja mä luulen, että jos on avoimella sydämellä katsomassa, niin sinne sydämeen menee jotakin, mitä voi sitten miettiä. Ja mitä voi kantaa mukanaan. Että vaikka tapahtuu niin kuin Maijalta vaaditaan valtavaa resilienssiä, sille tapahtuu niin kuin hurjia asioita, niin aurinko paistaa hänen kasvoilleen lopussa ja jää toivo ja jää rakkaus. Niin sen takia kannattaa mennä katsomaan tämä leffa. Tässä on valtavan suuri esteettinen nautinto ensinnäkin. Tämä on jumalaisen kaunis elokuva, valtava luontoelämys, mutta eniten tämä kertoo mun mielestä rakkaudesta ja siitä, miten rakkaus kasvaa ja kestää ja miten kaksi toisilleen täysin vierasta ihmistä päättää onnistua ja he onnistuvat ja mitä se niin kuin heiltä vaatii. Se on sinnikkyydestä ja rakkaudesta kertova valtavan hieno tarina. Ja naisen, modernin naisen kasvusta itsenäiseksi ihmiseksi. Se tulee voimakkaasti tässä. Tämä on niin kuin salaa myöskin hyvin feministinen elokuva. Ei ilmiselvästi, mutta hyvin selvästi loppua myöten. Jos legitellaan ajatuksella, että päänäyttelijät olisikin ollut suomalaisia, nythän oli ruotsalaisia, niin olisiko se miten muuttanut? Tokihan ruotsalaiset teki loistavan roolityön, mutta olisiko se muuttanut elokuvan luonnetta jollain tavalla? Siis minulle tämän oli pakko olla ruotsiksi tämän elokuvan. Oli, mutta mitkä on niin kuin suomalaisia? Suomenruotsalaisia. Niin. Joo, miksei, mutta mä en olisi voinut olla, mutta silloin ne olisi ollut ihan erilaiset. Ja, tai jos olisi ollut jotkut muut Ruotsista jotkut muut näyttelijät, silloinkin se olisi ollut täysin erilaista. Nyt kun mä oon nähnyt sen Amandan ja Liinuksen näissä rooleissa, mä voin kuvitella ketään muuta siihen. Et mun mielestä tässä on niin kuin ihana yhdistelmä myöskin, että tässä on niin kuin semmoista hyvällä tavalla aitoa yhteistyötä, pohjoismaista yhteistyötä. Että on, ja myöskin mitä tulee siihen roolitukseen, että on Ruotsista. Ja sitten on suomenruotsalaisia näyttelijöitä ja sitten nämä lapsinäyttelijät on kaikki Ahvenanmaalta, mikä tuo sen omaan. Ja sitten on tietysti myöskin muutamissa pienemmissä roolissa on Ahvenanmaalta muutenkin, että sillä saadaan sitä aitoutta. Ja kun myöskin Amanda ja Linus tehnyt valtavan hienon työn sen murteen kanssa, niin mun mielestä ne istuu siinä niin hyvin niissä rooleissa, että mä en ainakaan toivoisi, että siellä olisi ketään muuta. Mutta vielä yksi kysymys, mikä mulle jäi tämän elokuvan jälkeen, kun siinä Maija oli sitten vanha, niin minkä takia ei näytetty hänen kasvojaan? Koska me ei tunneta sitä ihmistä. Niin. Me ollaan katsottu sitä. Että Mimon oli sitten ihan vanhana. Niin, miksi olisi pitänyt? Siis ei me tunneta sitä ihmistä. Niin, no siinä on... Mitä järkeä olisi ollut näyttää niin kuin 30 sekkaa jotain ventovierasta ihmistä. Joo. Sitten katsoja olisi miettinyt, että onpa se osattu maskeerata nyt sillä jotain silikanypaloja naamassa tai toi ei ole se sama. Se on vieras ihminen. Tämä elokuvan niin kuin, se on epilogi. Joo. Että elokuvan kerronta on se, mikä päättyy siihen tiettyyn hetkeen. Mm. Ei nyt spoilata. Ei spoilata. Siis, tämä on varovasti sanoa. Se on epilogia. Joo. Toisaalta oli hyvä vastaus, koska se jää katsojan omaan mielikuvitukseen. Sä voit miettiä, että miltä se näyttää. Niin. Ahavoitunut varmaankin, niin. Tuulen pieksemä, mutta ilo silmässä edelleen. Niin. Sä voit miettiä se itse. Näin on. Mutta hei, paljon kiitoksia näistä sanoista. Kiitoksia. Haluat Maija lyftä, on starkka ja nyt ruuri. Fylla det här skär med små ansikten och händer och fötter. I hereby claim this territory in the name of Her Majesty. Vad händer med dig om du dödar mig? Jag kommer att döda dig, Inga. I'm an animal.
war does that to people. Det finns allt som jag älskar. Också det som inga längre finns. Du ska inga vara rädd, Maja. För vad då? För någon. Du ska inga vara rädd för någon. Myrskyluodon Maijan elokuvan päätähdet ovat ruotsalaisia näyttelijöitä Amanda Jansson ja Linus Troedsson. Elokuvan budjetti on suomalaisittain muhkea, 4,4 miljoonaa euroa. Minusta suuremman osan budjetista olisi voinut käyttää erikoistehosteisiin, esimerkiksi kohtauksiin, kun engelsmannit tulivat Myrskyluodolle. Eikö Suomesta löytynyt Maijan ja Jannen roolin suomalaisia näyttelijöitä? Minusta Alma Pöysti olisi ollut juuri sopiva Maijan rooliin. Heti perään sanon, että ei Amanda Janssonin suorituksessa ollut mitään moitittavaa, vaan oli jo upea suoritus, niin kuin Jannenkin rooli oli. Kuitenkin jossain syvällä sisimmässä tunsin, että nyt ei kuitenkaan päästy ihan asian ytimeen, sillä jos asut jossain luodolla karuissa olosuhteissa, niin sen pitäisi näkyä enemmän kasvoissa ja muussa habituksessa. Parasta koko elokuvassa on kuitenkin Lasse Mortensonin sävellys, jonka olisi kuulunut soida elokuvan herkimmässä kohtauksessa eikä lopputeksteissä, jolloin moni jo lähtee ulos teatterista. Rehellisesti sanoen odotin syvällisempää elokuvaa, jossa olisi voinut herkistyä hieman enemmän. Alkuperäisessä sarjassa oli muun muassa Kotitalon palo sekä sudet, joita sai varoa, koska ne vaeltelivat ympäristössä. Erilaiset lisävastoinkäymiset olisivat tiivistäneet ja samalla nopeuttaneet tätä elokuvaa. Myrskyluodon Maija on tarinaa tahdosta, voimasta ja rakkaudesta, jotka ovat jo sinänsä hyviä elokuvan aineksia. Tämä elokuva kannattaa nähdä sen pienistä puutteista huolimatta. Annan Maijalle ja Jannelle 3 tähteä. Kiitos taas tästä kerrasta ja ensi kerralla meillä on luvassa uusia elokuvia ja uusia tarinoita ja uutisia. Nähdään silloin. Moi moi!